Vaate, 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 vaate. Vaatteet, vaatteet. Pitkät housut, pitkät housut. Farkut, farkut. Golitspaita, golitspaidat. Golitspaita, golitspaita. Golitshousut, golitshousut. Golitshousut, golitshousut. Hattu, hatut. Hattu, hatut. Teepaita, teepaidat. Teepaita, teepaidat. Kauluspaita, kauluspaidat. Kauluspaita, kauluspaidat. Takki, takit. Takki, takit. Farkkutakki, farkkutakit. Farkkutakki, farkkutakit. Hame, hameet. Hame, hameet. Puolihame, puolihameet. Puolihame, puolihameet. Silmälasit, silmälasit. Silmälasit, silmälasit.